Night Care Helios Plus 1700 lumeneon turbo. Alkaa 16 lumeneen, ensimmäinen 150 lumeneen, 169 lumeneen ja 345, 800 lumeneen ja sitten tuo turbo 1700. Tuon turbo teho 1700 lumeneen. Alin teho. Seuraava. Kakkosteho. Kolmosteho. Neljä. Viis. Turbo. Siitä vaan tuosta kierretään täältä. Korkki on kierrettynä auki. Vähän ei lamppu toimi silloin. Vaikka kuinka painaa. Se on sen takia, että tämä kuumentuu tämä. Se voi polttaa jonkun, jos se menee vahingossa päälle. Nyt se ei vahingossa voi mennä päälle, kun tämä korkki on kierretty auki. Sitten laitetaan korkki kiertään kiinni. Saadaan sitten lamppu toimintakuntoon. Noin, ja sitten vaan napsautus. Se toimii. Taas valo kerran napsauttaa, niin valo pois. Pitkään napsauttaa. Tää pohjassa se hakee tuon eri valomoodit. Sitten vaan päästetään peukalon pois siinä kohtaa, kun haluaa sen jäävän tai se on siinä. Sitten valo pois ja nyt se muistaa muistissa olevan systeemi. Avataan korkki ja eesrakierros. Tykätään tämä magneettilataussysteemi tuohon ja ei muuta kuin tietokoneeseen USB-piiva kiinni tai virtapankkiin. Sitten alkaa lataamaan. Näin. Valosettiin tuossa. Siinä on tuo akku. 3500 mAh. 37.